Mun harjan muisteli kirkibirra, mai munan huijolu lohkan. Tää on tjaftja. Tällä kirje mai Alice Pedersenille tjallan ja Skani kirje lagadusle almuvun. Ja tämän kirjan ammalle itjastallu. Ja tällä maana kirje, millä sikki saamikilli ja tarukilli. Munan tämän kirje lohkan ja tämän neittäkki Lädal farka kuuda jahkasatjan. Ja da huru huipuudessa heivemin maanaikaita maanaita. Ja vuotondan muistelussi. Tällä tekan muista arbivirvallas muistelus toppe skaanikuuplus, marka saamikuuplus. Ja siis tuolla lää, että juokke kiettis orro unna stalus. Mi massa bara kun na valdi fara dai olmoinke korrutta tänne tantalus kos kosta kiedile ja kirkis lähte kovat sarakumat tän unna itse stalucis ja tällä mai veulas ate ta kiri mai hastala manna saregut tan suu itja staluja nuotta taas täällä muun niittäs tällä saregun tan itja stalu mai tuai vuoro min viesu orku pelde ja täällä min viesu mai la saregun ta vuo ta kirji ta heivi buurestakar na puritja muistelussan ei saata lohkat oftas maannain ja mun mielestä että no mun ei itse lähi suras liikustandan kirja ja mun mielestä on no tahatta taas takkar tahatta vaatipas vuota kun alkaa nohkasti ehkis ja da millä mun mielestä mä suomalainen kirjin tällä että tällä Markku Saami suomanis nuo että mun on tampokte oopan muhtun saani, mä olet äärälaakana, kun mä mitä appi kuoti keinus annet. Itjastallu.